this story is a monster. Se kait aina tarvii, niin tarinoilla pitää olla säännöt. Eli jos jotakin halutaan tapahtuvan Dark Placessa, niin sille tapahtumalle tarvitaan silti jonkinlainen työkalu. Se ei kait voi vaan kirjoittaa, nyt vaan kävi näin, vaan se pitää jotenkin perustella siihen tarinaan. Se pitää kirjoittaa äänes hyvin, veikkaisin. Wake, must get the clicker before Scratch. With it, the story can be changed and Scratch will be sent back to the dark place. How to stop the story? Tuolla. A magic light switch. Where do I even start with that? Wake, if we don't stop it, Scratch will use the story to permanently change reality at the start of Deerfest. Joo, siellä. That only gives us 2 days to stop this. Oh, ei kiire tai mitä? Wake says that the dark place can be accessed from the bottom of Cauldron Lake. So what, Cauldron Lake is the gateway to some other world? Joo. Mutta mitä ihmiselle käy, jos ei se kirjoittele mitä, jos se vaan menee uimaan sinne? Tekeekö se pahaa? Ehkä se on niin, että jos sillä Dark Presenceillä ei ole mitään tarvetta siltä tyypiltä, niin se ei voi käyttää sitä mitenkään, niin ehkä se ei tee mitään. Se on niin kuin, siellä vaan ui joku, ihan sama. Some other strange reality, the dark place merged with ours. This place and the dark place, the page called this area an overlap. Ei sinne? Siellä. The dark place. A dimension that's home to monsters. Wild stuff. That's fucking wild. Another world reached via Cauldron Lake, home to the Dark Presence, bleeding into our world through overlaps. The overlap. Find evidence. I entered the Cauldron Lake overlap by reciting the poem. The poem was about a local legend, a witch's lost heart, about terror. An overlap needed a push from both directions to manifest itself, reality eroded by repeated dark lore, and a counterpoint crafted in the depths of the dark place, connecting the story on the other side. Yeah. For the overlap to form, it can't just be an urban legend. It must be supported by an accompanying narrative in the dark place. Jotain ikävää tapahtuu tosimaailmassa. Ja siihen sopiva tarina. Dark Places. Bang! No, myöhempää. Okei. Eli Okei, nyt me ollaan käyty kaikki so far, eiks vaan? Okei, mä haluan varmistaa, että... tässä! Tää on se uusi. Joo, tää on se, minkä mä jätin lukematta. There was a page of a story inside, but this is definitely not like the other pages I've seen finding. I've been finding fanfiction. Mistä mä voin lukea? Voinko mä lukea ton jostakin nyt vielä? Eiks vaan? Voinko? Please? Oh, hei, hitto, meillähän on paljon näitä pisteitä. No ilman kos jotkut teistä sanoo, että hei, muista päivittää. Casey's favorite brand. Tastes terrible. Wild Valley, single pot still, Irish whiskey. 12 vuotta. I would like a taste. Weapon upgrade, ooh, yeah. Okei, katsotaas. Hold the fire button, increase magazine size. Hold the fire button to activate auto fire mode. Auto fire kuulostaa pahalta, koska sä voit vaan nopeammin ampua ohi vihollisesta silloin. Land 2 headshots in a quick succession to stun an enemy for an extended duration. No, te tiedätte mitenkä hyvä mä oon ampumaan, joten ei oteta totakaan ekana. Otetaan toi. Saga had lost count of how many shots she'd fired. But she was sure it must have been more than she had in her magazine. And yet, she'd not run out of ammo. As if the magazine had grown to fit more bullets. She fired again. Kätevää. Okei, ja sit haulikko. Meillä on 14.
Increase reload speed, deals increased damage to enemies that are stunned, blinded, or knocked down. Kill an enemy to restore health. The amount of restored health depends on the strength of the enemy. No me saatais tää. Ja niin kuin mä aina sanon, kun haulikon liipasimesta vedetään, sen pitää tehdä asioita. Heck, a sword of shotgun, a classic for your home defense. Do it yourself. How to turn your mid-range shotgun into an efficient close-range defensive tool. Take home protection into your own hands, step by step with household items. Where to buy and how to store 12-gauge ammunition. Me ja saha se va poikki. The Taken was momentarily out of action, but not for long. Saga raised the sawn-off shotgun to stop it, once and for all. Kaveri just laittoi kuvan jääkahvista. Mutta ku kylmäkahvi on ihan perseestä. Toisaalta tietenkin jääkahvi ei ole sama asia kuin, jäähtynyt kuuma kahvi. Ehkä mä voisin kokeilla. En ole koskaan kokeillut, niin miksi mennä torppaamaan ajatus tässä vaiheessa? Mutta en just nyt. Mikä toi? My first ever prank on Casey. Suola. Mulle on tehty yksi suolapränkki. Mulla ei ole tehty tätä, että niinku vaan löysennetään toi korkki. Tosin siis vaikka toi on aika klassinen pränkki, toi pilaa sen ruuan. Niin mun mielestä toi on kanssa tosi kelju pränkki, koska etenkin jos on hyvää safkaa ja sä kaadat sen koko fucking purkin siihen, niin voi saatana. Niinku, okei, tietenkin, jos mä tekisin ton pränkin jollekin, mä ehdottomasti tarjoisin sille sitten niinku uuden ruuan. Mä en ikinä tekisi tätä kyllä missään ravintolassa, koska sä venaat vittu vuoden sitten sitä seuraavaa, sitä uutta annosta. Mutta jo mulle tehtiin pränkki ammattikoulussa, missä mä lähdin hakemaan lisää ruokaa. Mä tulin takas pöytään, niin mun luokkakaverit oli suolannut mun maidon. Hyi vittu! Ja kun mä rakastan maitoa, niin mä aina otan semmoisen hyvän kulauksen sitä. Sit se oli suolasta. Jeesus Kristus, se oli pahan makusta. Hyi vittu! Okei, oliko täällä nyt vielä jotain? Ei, mikään ei oo keltaisella tällä hetkellä. Ja oliks täällä nyt... Ei, täälläkään ei oo mitään niistä lunchboxeista. Mä muistin, että ne ois voinut lukea, mutta... Eipä sit varmaa. Hetkinen, clues 1. No, täällä on jotain vielä. Ei, niinku, tää oli se for later, okei. Sä piilottelit sivuja, Alan! Okei, Mr. Wake. I know you have more pages of the manuscript on you. You don't understand how vital these pages are. They're the only way I can know what's coming. You're not the only one trying to solve this. This is our job. Okay. Here. Ne, mutta eihän... This is all I have. Be careful with them. Niin, eihän, niinku, kyllähän Alanilla voi olla edelleen pääsy noihin. Nää haluaa vaan ottaa ne niinku ylös, tiiätsä, että okei. Hyvä, nyt mekin tiedetään, me ollaan samalla niinku viivalla, samalla lautasella, on the same page, samalla sivulla itse asiassa se on sopivin. Saga had seen Wake's fabled clicker for the first time in the hands of the cult of the tree. Outskirts of Watery. Stared at her. She drew her weapon. Eikös se Ilmo sanonut, että siellä Waterilla on joku niitten kahvimesta? Alex, sulla mitään lisättävää? Mitä tossa lukee? Okei. No tsekataas se. Niin, se oli tää, the trailer. Local girl. Huh? Standing inside. Oh, niin hitto, näissä on eri... Ei kun vielä, ei. Saga had seen Wake's fabled clicker for the first time. Niin kun niitä tässä on enemmän tekstiä. Her mind reeled from what the horror story was Joo. now claiming about her. Joo. Her life, her past. She didn't accept it. She stepped out of the trailer. She needed air. But she wasn't alone. A cultist stared at her from behind a deer mask. She drew her weapon, shouted, ran after him. Joo, eli jos me löydetään, tai meille annetaan tarinassa sivu, mikä automaattisesti luetaan, niin me voidaan tulla tänne katsomaan se sivu ja saada enemmän irti siitä. Toi pitää muistaa. Mun mielestä nämä muut me oltiin kyllä niin kuin luettu itsekin, eikö vaan? Oh-oh. Vai ollaanko sittenkään? Ö,
Hitto, Venä, näistä on niin pitkä aika, kun me löydettiin nämä sivut. A story of a lawman whose heart was cut out of chest, two corrupt men killed by their own twisted ambition, a haunted old woman drowned in a bathtub, twisted reflections on the other side of the mirror, arcs stabbing through realities, amplifying the influence of the dark place. These elements working in conjunction made a trickle that became a torrent, a wormhole, a vortex, and the art, the map, became the nightmare territory where the dark place encroached on our reality, a blanket over it, where they overlapped, causing reality to twist and loop like a bad dream, remolding anything and anyone within its dark horror design. Ollaan me... Joo, okei. Muistetaan vaan, että on paras koettaa saada noista sivuista irti mahdollisimman paljon. Okei, no niin, nyt me saadaan... Eipä saadakaan. Trail of the Cult. No niin. Standing inside the trailer at the outskirts. Ja where is the clicker? Tässä näin. Wake's clicker. The tree has the clicker Wake told me about. In the watery. They're a part of all this. A trailer? Elokuva trailer? It's all on the page. The clicker, the cult. Okay, I'll head to watery and find this trailer. Casey, you stay here and keep an eye on Mr. Wake. Got it. No, you need me there. No dice, pal. This is an FBI investigation, and I don't see a badge on that flannel. No antakas mulle kirjoituskone, kohta on! From now on, you can switch between Alan and Saga stories via the bucket in the janitor's break room. Feel free to play in whatever order you choose. Toi on niin siisti idea. Me nähtiin toi silloin, kun me tsekattiin se yksi se joku tutorial-juttu menusta. No, ei vaiheta nyt kuitenkaan vielä, koska me vasta päästiin takas Saagalle, joten... Niin, jatketaan vielä tätä ilman muuta. You wrote these pages in the dark place. So why are we finding... Niin, kerro! I think I wrote them... I remember writing an endless amount of pages, but... When this happened before, the pages were being sent from the dark place to help me. Maybe the same thing is happening here. That's all for now, Mr. Wake. Thank you for your cooperation. Mm-hmm. Okei, vielä jotakin tänne seinälle. Cult of the Tree. Wake he remembers writing many pages while in the dark place. Pages writing part of ritual. If Wake is the origin of the pages, then no cult connection, unless the cult is working with Scratch. It's all coming together, ehkä slowly, very, very slowly. Nonni. No. Nythän juttu on siinä, että meillä on paljon juttuja tuolla tässä Bright Falls'in alueella, minne me ei vielä päästä. Siellä on niitä portteja, mitkä on suljettu. Niihin tarvii ne bolt cuttersit. Voidaanko me, muistaakseni nämä kaksi tyyppiä, mitkä niiden nimet oli? The Bookers. Niin ne oli puhunut, että yarn puppet monstrosity. Stuffed moose and squirrels one. No, thank you. Those beady dead marble eyes still give me nightmares. $100 says there'll be at least one fender bender between the floats. For that amount of money, you'll cause it yourself. Yeah, I'm not taking that wage. Yeah, sure, okay. Meillä on isompi kana kynittävänä kuin joku käänninen tappelu. Mä en aio puuttua tohon. Ilmo! Washington's best coffee-themed amusement park. All of our attractions are family-friendly and available to children of all ages. Just like our coffee. Very safe for children. Very safe. So, take a sip of our Oh Dear Diner organic coffee and let the adventure begin! Hold on for dear life on the Espresso Express! Oh! Huotari. Where two serial killers once hid the disemboweled bodies of their murder victims. It's not haunted. Overlap. Come join Mocha Moo
Vittu, toi on vielä pelottavampi. Seriously, stop feeding our goats coffee. Seriously, it's not amusing. Take in amazing views from the slow roaster Ferris wheel. I can almost see the watery lighthouse trailer park. This is so much fun. Hittonella on ollut valtava budjetti tähän mainokseen. Niin on ollut varaa ostaa tosi paljon pahvia. Propane and propane accessories. This is the third time I've requested something be done about the TV in my room. It keeps going on by itself. Kuulostaa kirotulta. Awake? Sir, wake? Terribly sorry for that. We've called a professional electrician. In the meantime, have you tried unplugging the TV? Just olin sanoa, että ota töpseli irti. Oh, there's an idea, Einstein. Why don't I just get rid of everything I'm paying for in that room while I'm at it? Sleep on the floor. Go to the toilet in the corner. Hey, I'm not unplugging it. You're fixing it. Of course, sir. Niin, siis joo, asiakkaalla on pointti, niinku... Niitä ei pitäisi fiksaa se ehdottomasti, mutta jos sä haluat nukkua ensi yön ja se sähkömies ei ole vielä tullut tänne, niin ota töpseli pois. Sä teet sitä paljon helpompaa. Oh, Pat. Oh, beef jerky! Oh, okei, sillä menee hyvin. No meillä on hikkoria ja teriäkiä. Oi Jeesus, nää tekee tästä niinku vanhenemisesta ihan urheilua. Oh my god. Mä kuuntelen tän loppuun, koska mä nyt aloitinkin. Tapio. Tapio. Tapio vaan hengaa siellä. Antaa teikkejä. Teriäkin on ihan jees, mutta Tapio on cool. Okei, tässä tulikin Lore-implikaatioita ehkä. Jesus Christ, ostakaa noille vanhuksille pleikka tai jotain. Vittu, mä en ikinä halua muuttua itse tollaseksi. Okei, sitten, olisiko meillä kenties jossakin tää televisio, mikä menee itsestään päälle? Kaikki ok? Ehkä siellä ei oo ketään. Ootko sitä miettinyt, hä? Joo, tää oli... On tutkittu jo. Täällä ei oo mitään muuta ihmeellistä. Mikäs tämä on? Taskulamppu. Näytää mitään, no niin. Joo, ei täällä oo mitään löydettävääkään. Mm-hmm.
Hetkinen, tätä me ei olla varmaan luettu. Tammy didn't want me to come, I can tell. Not like the trip is even helping. I thought getting out of the city would inspire me, but Bright Falls is just a bunch of trees and empty storefronts. I need to find something. I'm tired of writing one-act plays without about how shitty the world is. I thought scathing social commentary would make me feel like a real artist. But I don't know. It's not me. I want to write something weird. Something really out there. Something authentic. But what? Fuck this town. I don't even want to get into what happened last night. It's weird, though. Sitting here in the hotel room, some pieces are starting to fall together. An idea for a new play. A space cult burning down the galaxy in some misguided search for TBD. A lone man, an artist, wandering the stars until his destiny puts him straight in the cult's path. All black cast. A musical? A rock opera? Huh? Ette tule tänne kirjoittamaan yhtään mitään. Se johtaa vaan pahoihin. Kaikki kynät takavarikoidaan nyt! Mikäs se sivu oli? Okei, okay, Ed returns to Cauldron Lake. Ed hadn't been the same since his latest show had closed. This wasn't the first time one of his productions had shuttered early. Scathing social commentary in one act play wasn't exactly filling seats. Okei, okay, se liittyy ihan johonkin. When Tammy told him she was taking a research trip to Bright Falls, he decided to tag along. Ed told her he wanted to find inspiration. Really, he just wanted a break from the city. But it was true that he certainly toi vähän muistuttaa sitä Alanin tilannetta. A direction, an idea, something authentic to himself. Ed knew he couldn't keep using Tammy's money to fund his playwriting. After the argument with Tammy, Ed stormed out of the diner and drove their rental car back to Cauldron Lake to prove a point. Now standing in the dark woods, the sun hidden by the trees, Ed wished he could remember what that point was. Something about masculinity. He cursed at himself and turned to go. Suddenly, he was blinded by a light in his face. Voices shouted and hands pushed him to the ground. Ed struggled in vain. Mm. Niin ja kato, tuolla nyt näkyy noi editit, mitkä tekee siitä niinku pelottavampaa. Suddenly he was blinded by a light in his face. Voices shouted, hands pushed him to the ground. Hetkinen. Ed struggled in vain. Jokin kyllä kertoo mulle, että me varmaan nähdään toi Ed jossain vaiheessa. Mietin, että se työnnettiin maahan, valot niinku sokas sen. Entäs jos se on Sagan valo? Sagan ja Casein valo ehkä? You know? Tammy rides the ferry. Tammy tapped her pen on her notebook. Alan Wake had ridden this same ferry into town when he arrived. This was his entry into Bright Falls. His first steps across the threshold. She wrote that down. She always found it helpful to walk in the victim's shoes, do what they did, see what they saw. It added great color to the book. Tammy felt raindrops on her face. Ei, ku hetkinen. Oliks nyt Ed ja Tammy nää? She pulled up her hood. The rain just kept coming. She missed New York. So far, this hadn't been the simple research trip she pictured. First the incident at the lake, then the fight with Ed. Joo. It's not surprising tempers got hot. Joo, näähän on ne. On edge after what had happened. Nää on ne Bookersit, eiks vaan? Things she regretted. She looked out over the harbor. A chill passed through her. Koska se Tammy oli kirjoittaja. Joo, näinhän se oli. Ota, mehän voi tsekkaa se vaan tästä. The cult of the tree. What aren't the bookers telling me? No niin, joo, Tammy ja Ed, kyllä. Se oli. Stormed out of the diner. Toi tilanne ei nyt nähtävästi kehity yhtään mihinkään. Joo, ootas, mä äkkiä vielä kertaan, mitä se teksti sano. Elikkä... Ed returns to Cauldron... Joo, returns, se on menossa takaisin sinne. The argument with Ed stormed out of the diner and drove the rental car back to Cauldron Lake to prove a point. Joo, elikkä se meni myöhemmin yksin sinne. Joo, tää on sen jälkeen, kun Saga haastatteli niitä. Kyllä. Just now, it's all coming together. I'm not stupid. Nyt päästään pois tästä saakeli hotellista. Huh? No niin. Mitäs sitten?
Mitäs teille kuuluu? I swear I brought my full kit along. Teillä on ihan nimet. Jules? You didn't forget to pack the EMF reader, did you? Why would I pack your gear? Aa, te metsästätte kummituksia. Now how am I supposed to measure the energy signatures emitted by paranormal manifestations? Ette kai te usko noihin kummitusjuttuihin ja niinku yliluonnolliseen? Kuule, tää on vaan tavallinen tuppukylä. Täällä ei tapahdu yhtään mitään. Ei mitään erikoista. Koskaan. No niin, kartta. Upp, sorry. Kato edelleen. Minnepä sitten? Pitäisikö meidän vaan lähteä sillä autolla nyt sinne Wateryyn? Mutta me voitais käydä Sheriff Stationilla ehkä. Ehkä katsoa, miten dinerissa tapahtuu. Jos mä menen tähän, niin joo, okei. Okay, ja me voidaan lähteä Cauldron Lakeillekin. Nice, nice. No, piipahdetaan katsomassa, että mitä kuuluu. Ihmiset on myöskin vaihtanut selvästi paikkaa, ne kaksi hullua jo hyppimässä tässä enää. Mitäs teille kuuluu? Hello. No, hello, hello. You are under arrest. You are sus. Lehdessä mitään hyvä. Hitto, mä katsoin, että sä luot sitä väärinpäin, mutta se oli vaan taiteltu silleen hauskasti. Täällä ei mitään ihmeellistä. Joo, ne bunkkerista on lähtenyt. Täällä ei niinku... Don't touch, hetkinen. Nää on niitä Ilmon ja Jaakon juttuja. Tai toi karhu ainakin oli. Se Ilmo veti sitä turpaa. The jukebox is out of order. The poor old thing can only take so much of the same song being played over and over and over again. I'm as big a fan of Coconut as the next person, but come on. Ah, Coconut! Se Old Gods of Asgardian toinen tyyppi soitti tota samaa biisiä aina, niinku toistamiseen. Me ollaan käyty täällä kyllä, mutta onks täällä käyty tullut mitään uutta? Niinku ihan saletisti. I need a tool to get this open. Ah. Onks tää meidän taskus vielä? Ei varmaan. Se on hauska, että se näkyy täällä. Streamside stash key called a shortcut key. Joo. No pitää muistaa, että täällä on niinku tarvetta avaimelle myöhemmin. Ah, hello! Okei, okay, ei mitään, jatka. Mä en epäile sua tällä hetkellä mistään, niin jatka mitä ikinä olit tekemässä. Onko nyt näitä... Setterin kampanja-asemia enemmän täällä. Enjoy your day. Ahma beer. Television. Missä? Häh? Oota, mä nyt nähtävästi missasin ton, mutta mehän nähdään se täältä sitten. Ahma beer. Kerro lisää. Tos. Jaakko. We're going to a cool guy's house to drink some brewskis. With the boys! No, Ilmo. I'm very busy wearing a turtleneck and drinking wine. Like an asshole. Niipä. Oh dear, I know what Jaakko needs. I'm a beer to the rescue! Bring out your inner Wolverine with Ahma beer. God damn, jätkät, niinku mä edes näette, mä tottelen vaan semmonen usva, kun te liikutte niin nopeesti. Just näin. Getting blackout drunk on a boat during midsummer and trying not to drown. Toi jos joku on suomalaista. In the sauna, using your beer can to hide your pippeli from wandering eyes. Partaking in the Finnish tradition of kalsarikännit, drinking at home alone in your underwear with no intentions of going out. The classics. It's not sad if it's intentional. Ahma beer, your Finnish drinking adventure starts here. Siis mä oon jossain kuullut, että jossakin kuulin, että toi olisi oikeasti tulossa kauppoihin, niin kuin kaiketi siis vaan joksikin aikaa. Mut hitto vie, mä haluun maistaa, jos se tosiaan tulee. Ei tuskin ole minkään niinku perus bissen hintasta, mutta hei, on se varmasti sen arvoista. Ihan vaikka saa tölkiä vaikka hyllyä keräilyesineksi. Melkein voisikin tehdä niin. Säilyttää yhden avaamattomana.
Grand reopening. The Founders Park was relocated here as our small town keeps growing. We are sure you'll find this placement for the park every bit as wonderful and relaxing as the previous one. Welcome to the new and improved Founders Park. Oh no, oh no, oh no! What will become of my birds now? Where will they go? Who will feed them? Mitä? Fly away, find a happier place. Go while you still can. Okei, okay. Hei hei! Selvä. And what about old Margaret? Where will I go? Who will I look after when all my little friends are gone? Old Margaret. Hetkinen. Venä, mulla tuli flashbacki. Odotas. Margaret. Ah, okei. Okay. Jostain syystä mulla tuli vaan mieleen Margaret Thatcher, joka oli entinen yhdistyneen kuningaskunnan pääministeri. Joo, se oli vaan ensimmäinen nimi, mikä mulla tuli mieleen, kun mä kuulin ton Margaret, että hei, onks tää Margaret Thatcher? Mut ei tainu olla. Moro, mä tulin juttelee sulle. Mitä menee? Ai jaa, se alkoi nukkua, selvä. Oli niin piristävää seura. Paras nyt selata tää kaupunki läpi, kattoo, että löytyykö mitään ekstraa ja ihmeellistä. Ja mä joudun varmaan itse taputtelemaan session sitten tähän. On pari sovittua menoa kavereitten kanssa vielä. Mutta tuleepahan tästä ainakin taas pari osaa teille. Ei ollut paljon actionia nytte, mutta silti major dumpi lore. Hello, how are you? Very nice, thank you. Paras, eikö mennä, tossa on muuten, näkyy tommoset niinku poikkiviivat, kattokaa. Onkohan noin niinku pelialueen rajat? Niinku tossa kohtaa selvästikin on ihan raja. Oh. Taas tämmönen haastattelu parin ikälopun kanssa. Aha, peurakello. Aha, no niin, taas tää beef jerky juttu. Niin, okei, nyt toinenkin tyyppi sanoo. Aluksi oli Tapio ja nyt se on tää Terry. Ja teriyaki ja sitten hikkori teriyaki. Okei, nää ei olekaan ihan sontaa. Tää on nyt joku vinkki tai enne tai jotain. Jos Wendy tosiaan kuoli 2010, ja nyt oikeasti kuitenkin toinoi tolle, onko muistakin tullut jotain niinku doppelgängereitä? Muista ihmisistä? Mielenkiintoista. Tänne varmaan ei pääse. Joo, ei. Okei. Okay. Noniin, piipahtaa vielä tuolla Sheriff Stationilla. Mä teen tästä osasta varmaan vähän pidemmän, että me saadaan tää kaikki juoksentelu tähän, niin me päästään sitten asiaa taas ensi kerralla.
Myöskin siellä, onkohan meillä mitään syytä lähteä käymään siellä Cauldron Lakella? Mun mielestä me taidettiin kerätä kaikki sieltä, eiks vaan? En nyt tiedä, tarviiko sitä lähteä nuuskimaan niin älyttömän tarkkaan. Voihan me tietenkin tehdä sen offscreen ja sisällyttää kaikki vaan sitten videolle, jos sieltä jotain löytyy. Tosi. Tosi lovely. No, tuijota takas. Voita tuijotuskilpailu sen silmän kanssa taivaalla. Paitsi jos se on Jun Jiton tarinasta se. Onko se joku Regina? Se on aika fucked up. Mitenkäs tää poliisasema muuten on dilannut sen kanssa, että pari niistä kuoli? Tää lappu on varmaan vieläkin sama. Joo. Never done this before. He always comes home right after work, or at least calls to let me know he'll be late. Mulligan and Thornton told everyone to stay out of the basement, and now they're nowhere to be found. Aha. I bet they're just trying to get out of work. Minähän ne... Ei ku venaa. Assume the worst of our colleagues. Yeah. Onkohan Mulligan ja Thornton? Yrittääköhän ne pitää niinku säpissä sitä koko juttu, että nää muuten ei edes tiedä, että osa niistä kuoli. Ah! Hei, mä otan nää ekstra ammukset täältä, ei varmaan haittaa. Voidaanko me mennä sinne? Se on lukos, okei. Okay. No siinä taisikin olla nyt kaikki, eiks vaan? Oh, hetki. Ja nytte? Näin. Joo, sit on vaan toi Main Street ja... Joo, eipä täällä oo mitään ihmeellistä sen lisäksi. Ei näytä olevan. Ei oo ilmestynyt mitään uusia Zepter-juttuja. Ehkäpä tää kaupunki aukeaa myöhemmin lisää, koska jos nää kaikki, jos näitä Zepter-juttuja, näähän on niinku keräiltävä, nää löytyy sieltä. Hei, tossa on radio. Lista lempi... puistopenkeistä. Onko se niinku kunnon tier-listi? Tää yks penkki on S-rank. Jim. Mikä on thespian? Woo! Hell yeah! Hell yeah, Jim! Wow! Bird feeders, niinkö? Parasta kahvia. Oikea Night Springs. Eiks Bright Fallsin pitäisi oikeasti tehdä niinku bisnestä Night Springs TV-shown kanssa? Itse asiassa ne tavallaan tekee jo. Ne ei vaan tiedä sitä. Setter tappaa kissoja! Okei, no mitä Jim vastaa nyt tähän? Tää tekee tästä vaan niinku politiikkaa.
Ton Jimin niinku ihan oikee niinku kampanjalinja on se, että Scepter tappaa lemmikkejä, tehkää musta pormestari, niin tää loppu. Joo, okei. Okay. On varmasti aika vahvalla pohjalla toi. Joo, selvä. No siinä ei selvinnyt Wendystä mitään, mutta saatiin kuulla, kuka on Jim. Ei, jomme. Päästä sisään. Mä kiipeän tästä yli. Mä oon FBI-agentti. Mä saan tehdä, mitä mä haluun. Okidokes. Me jatketaan tästä sitten ensi kerralla. Joo, asteet vähän lyhyempi sessio oli tällä kertaa, mutta hei, saatiin paljon Loredan, ja nyt kun me tutkittiin tämä kaupunki nopea, kuunneltiin nuo radiot sun muutin, nekin on hoidettu. Ensi kerralla hypätään autoon, lähdetään Wateriin, katsotaan mitä siellä tapahtuu myöskin. Ensi sessiossa voitaisiin varmaan testata, että miten toi koko niin kuin hahmon vaihtaminen menee, koska mä veikkaan, jos me nyt vaihdetaan älä, niin siinä varmaan tulee jotain, koska... Vai vaihtaako se meidät Alanii vaan, kun se nyt istuu siinä pöydällä, vai mennäänkö me takaisin sinne Dark Placeen? Niin. Ihan vaan, mä meinaan vaan, että kun me kosketaan siihen, niin jotakin saattaa tapahtua, niin sen takia mä en mene tekemään sitä vaihtoa just nyt. Mutta katsotaan ensi kerralla sitten. Kiitos paljon kaikille, kun olette ollut mukana. On ollut mahtava lukea teidän kommentteja, koska te olette tässä ihan yhtä lailla mukana kuin meitsi. Ja jatketaan taas mahdollisimman pian. Morjes! Hetkinen, mun kannattaa käydä seivaamassa. Missä tässä muuten... Hello. Oliko mulla... Oliko tässä niinku save missä? Break roomi, tuolla sisällä, joo. No mennään sen verran kuitenkin. En halua joutua juoksentelemaan ees taas enää uudesta. Jekku patteri jäillä, kiitos. Elikkä tänne. Ja tosta noin. Manual save. Ja siinä. Moi moi.